maailma on hyvä ja kaikki järjestyy ihan lähisekunteina, niin otetaan vähän tasapainoa toisesta päädystä. Tän nimi on Raato Raahautuu. Joka sielua piirittää, heti kun olen valveilla. Voiko siirittää säveltä, täyttämään sitä tyhjyyttä? Voiko laululla parantaa, tiedä ei ole yritä, no mä kokeilen. Loppuun ensimmäinen setti, eli juuri nyt, mutta nähdään muutama tovin kuluttua, eikö toivottavasti?